Eikä hitkä! Niin minäkin, kun heräsin aamulla 6.50 siihen, että esikoinen oli hiipinyt viereen seisomaan ja ilmoitti, että isi, minä en jaksa enää nukkua. Arvaapa, kenellä on 2 peukaloa ja synttärit tänään. Peter Nymanilla. Mutta niin myös Esellä. Vinkki, vinkki. Synttärit tällä yli 30-vuotiaana on niin paskan tärkeä tapahtuma, että niitä hänen tuskin muistaa edes itse. Lapsena siitä sai kivoja lahjoja ja pidettiin kekkerit, mutta arvakkaas millainen paketti muodotti tänään aamulla 7:00. Paskaa. Keskimmäisen naperon vaippa ja sänky täynnä paskaa. Peitto, tyyny, lakana, sänky ja koko jätkä yltäpäältä paskassa. Aloitettiin siis päivä kevyellä showlla, eikä se saatana sekoilu siihen loppuun. Jätkä pesulle ja lakana pyykkii, siirryttiin aamupalalle, joka on näiden 3 vauhtiveikon kanssa aina yksi helvetin sirkus. Ensimmäinen haluaa leipää, toinen haluaa jogurttia ja pienimmälle pitäisi syöttää samalla puuroa. Esikoinen haluaa syöttää pikkuveljensä, mutta kun sen pitäisi syödä se oma leipä samalla. Keskimmäinen näkee, että sisko sai leipää, joten hän ei nyt halua enää sitä jogurttia, vaan huutaa kurkkusuorana ja osoittelee leipäpussia. Pienimmäinen ihmettelee, että mitä vittua nämä 2 sekoilee ja pää pyörii siihen malliin, että sitä puuroa on enemmän tukassa kuin suussa. Aamupala on syöty, tai no syöty ja syöty, mutta ainakin ohi. Joten keskimmäinen painelee vessaan taas pesulle, koska on tällä kertaa yltäpäältä jogurtissa. Kävelen noin 30 sekunnin päästä perässä ja pojuhan on omatoimisesti käynyt potalla pissalla, jonka jälkeen yrittänyt kaataa pisu pönttöön. Ei oo osunut. Joten siivotaan sitten samalla kuset lattialta. Pesujen jälkeen isommille hetkeksi aikaa värityskirjat nenän eteen, että saadaan pakattua päiväkotikassit ja haettua niille vaatteita kaapista. Heti kun selkänsä käänsi, niin keskimmäinen oli piirtänyt tussilla olohuoneen matto. Hain jätkältä tussin pois, jolloin sillä suli kasetti aivan täysi, kun isi on niin mulkku jätkä, ettei anna piirtää mattoa. Kello on 8.30, vaimo lähtee viemään 2 vanhempaa päiväkotiin ja mulla alkaa samalla aamupalaveri, joten nappaan pienimmän viereen touhua ja alan tekee töitä. Siinä istuessani mietin, että mikä täällä haisee, jolloin huomaan paidassani olevan edelleen hieman paskaa sen päivän startanneen show jäljellä. Niin ihan sitä vaan, että miten sun päivä alkoi tänään.